Nyt on toka päivä kuvauksia menossa. Eilen oli pitkä ilta ja yö. Eilinen päivä meni tosi loistavasti. Trikkaajat ei vahingoittanut itseensä. Kaikki temput onnistui todella hyvin. Meillä oli paljon vaikeuksia. Kaikki voitettiin. Ja lopputulos oli tosi hyvä. Mä olen erittäin tyytyväinen eilisestä päivästä. Ja todella odotan innolla tätä päivää. Tässä menee noin tuntia, sit alkaa taas tapahtua. Katsotaan. Tästä saadaan varmaan oikein hieno tämmönen leikkisä kohtaus. Hyvin, nyt oli mulla vaikein pelottavi hyppy. Hypättiin possujunan yli. Trampoliinilla kylläkin, mutta possujuna oli siis liikkeessä ja tuossa tuli ehkä tollanen 2,5 metriä etäisyyttä ja sitten mentiin kierrevoltilla siitä yli, niin loppujen lopuksi saatiin käyttis ja se oli kyllä todella hyvän näköinen. En malta odottaa, että nähdään sitä.